Morjesta. Me ollaan todennäköisesti Lopella. Vaimo jätti mut äsken tuohon tien varteen. Me on perjantai, kello on itse asiassa tasan kello 18, eli viikonloppu alkamassa. Otin tällä kertaa suppilaudan ja etin kartasta tämmösen järven, missä ei ollut ihan hirveästi mökkejä ja ajattelin lähteä kartoittaa. Aika lepposat on suunnitelmat, että lähdetään sitten suppailemaan. Mä rantauduin heti tähän vastarannalle. Tultiin tosta ihan vaan 100 metriä vasta ja halusin pysähtyä tähän kattoon. Tässä oli tämmönen kivan näköinen kalliosaari. Aika hienoa seutua. Heti on kyllä tosi hyvä fiilis tulla tänne. Tää on näköjään tämmönen suosittu pysähdyspaikka. Tähän on tehty kivirinki. Ja tosi mukavan näköistä seutua, että hienoa maastoa näissä ainakin heti lähimmissä saarissa. Vaikuttaa tosi hyvältä. Mä voisin jäädä tähänkin yöksi, mutta oikein sen verran menojalkaa vipattaa, että kyllä mä vielä kartoittelen tätä saarta, kun ilta on niin nuori. Kiva fiilis. Mä kyllä nyt vaan ihan vähän kevyempää päälle. On paljon kivempi olla, kun on semmonen uimavarustus ja saatan käydä uimassakin näillä kengillä. Vaikka mulla on täällä vedenkestävät sukat, niin sit se on kuitenkin niitä vähän varoo, ettei niin mielellään kastele, kun jos on paljon jaloin. Niin tommoset sortsit, mitkä kuivaa äkkiä, niin niiden kanssa on helppo käydä. Sitten vaikka pulahtamassakin olin sen verran väsynyt lähtiessä, että mä halusin pitää tämän niinku mahdollisimman yksinkertaisen, että mä en viittinyt ottaa edes virveliä mukaan. Mulla ei ole kalastuslupaa itse asiassa tälle vuodelle. Mun olisi pitänyt sekin hommata ja mä olin niin väsynyt, että mä ajattelin, että en jaksa ajatella nyt senkään vertaa säätöä. Ja nyt kun pystytin tuossa kameraa, niin siinä oli heti tuossa veneenlaskupaikalla niin hauen leukaluut vielä jäljellä. Ja tietysti vähän semmonen kipinä heräsi. Mäkin tykkään kyllä kalastaa, niin oishan se ihan jees, mutta tosiaan niin nyt mennään tämmöisellä vähän simppelimmällä kaavalla. Ja sitten toiseksi kun mulla on niin vähän aikaa sillä lailla, kun on vaan yhden yön, niin enköhän mä sen ajan saa kulutettua tässä muutenkin. Hetkonen, älkää tirkistelkö, kun mä riisun housut. Noniin. Oho, kyllä nyt kelpaa. Kyllä niin hyvä olo, kun saa vähän rennompaa päälle.
Tuli tosi hyvä fiilis, kun sai teltan tuohon pystyyn. Asettu tähän. Mulla on ollut viime viikolla korona ja mä luulen, että johtuu siitä, että on ollut semmoista aikamoista väsymystä edelleen, vaikka mulla on aika lailla oireet jo häipynyt. Mutta semmoista epätyypillistä innottomuutta oikein mihinkään ja sitten ylipäätään vähän niin kuin, no aivosumusta puhutaan, niin ehkä niin kuin sitä termiä itsekin voisin käyttää. Ja mulla tuli tossa, kun mä suppailin tänne, sitten oli ehkä vähän viileä, kun tuuli ja kello rupesi olemaan, sitten ei se nyt kauheasti ollut, mutta kuitenkin kääntyin illan puolelle. Mulla tuli semmonen niin kuin vähän ikävä fiilis ja mietin, että miksiköhän mä tännekin lähdin, että olisi niin kiva olla kotona kiikkua vaikka terassikeinussa ja olla siinä vaan sillai helposti. Ja semmoinen ontto olo oli ja mä vähän luulen, että siihen voi olla 2 syytä, että toi korona ehkä vaikuttaa ja sitten mä luin tässä hiljattain semmoisesta kirjasta kuin 6 ainetta, jotka muuttavat elämäsi. Mun mielestä se kuulosti aika järkevältä. Siinä puhuttiin 6 eri hormonista ja dopamiini oli yksi niistä. Ja siinä puhuttiin tämmöisestä ilmiöstä kuin dopamiinikankkunen. Ja se tulee siitä, että kun me eletään arjessa niin kuin semmoisessa ärsykkeiden maailmassa ja sitten me niin kuin saadaan toleranssia siihen ja kaivataan sitä aina vaan lisää niin kuin nopeista dopamiinin lähteistä. Ja sitten siinä kirjassa sanottiin, että monet ihmiset kärsii ikävä kyllä viikonloppuisin niin kuin dopamiinikankkosesta, kun se arjen rumpa hellittää ja on niin kuin rauhallisempaa aikaa. Niin sitten on semmoinen valjuolo. Ja mulla nyt ei ollut mikään ihan kaikista hektisin viikko tässä, tää viikko. Mutta kuitenkin. Mä luulen, että noin 2 syytä yhdistettynä, niin nyt meni väärinpäin toi. Niin musta ainakin tuntuisi ihan sillä järkevältä, että se voisi olla osaltaan semmonen. Sitten mä vaan asetuin siihen, niin kuin, se niin kuin tiedostaa vähän sillä, että jaha, tämmöstä on. Mutta niin mä niin ajattelin, että no nyt mä oon täällä justiinsa vähän niin kuin vierottautumassa. Sitten kun mä pääsin tähän ja tein sen päätöksen, että no tässä on mun leiri, niin sit mulla tuli aika kiva fiilis ja vielä kun sain tuon teltan pystyyn ja kävin vähän koemakaamassa sitä siinä, niin oli ihan semmonen, että ai vitsi, että nyt mä taas muistan, miksi mä oon täällä. Että niin se äkkiä muuttuu ja nyt on kyllä tosi mielissään, että tuli lähdettyä tänne. Mulla unohtui suola kotiin. Ne on tommosia maustamattomia nuudeleita, että se olisi ollut ihan kiva, kun olisi ollut sit vielä sitä, mutta eiköhän me tässä selvitä. Ai niin. Juhlajuoma. Oi, maistupa hyvälle. On tullut rajoitettua vähän limpsojen juontia kotona. Ostin nyt tämmönen erikoistilanteen kunniaksi. On tää kyllä mautonta, kun nyt mä unohdin sen suolan kotiin. Mutta yritetään nyt syödä suolatonta. Ehkä on ihan hyvä vähän vierottautuakin suolasta. Onneksi toi tai siis mikä toi nyt on, härkissysteemi on maustettua ja valmiiksi. Kyllä majoneesi vaan tekee niinku ihmeitä.
Huomenta. Nukuin tosi hyvin. Teki kyllä oikein terää. Mä heräsin tuossa 8 aikaa ja kuuntelin siinä, kun teltta läpätteli tuulessa ja kuulostikin aika kovalle tuuli sillä. Pistin korvatulpat sitten vielä sen läpätyksen takia ja seuraavan kerran heräsin vähän ennen 11. Mä oon jo tässä vähän kikkailu. Kävin pulahtamassa ja tosi hyvää istuskella siinä rantavedessä ja katsella sitä maisemaa. Ja sitten siinä kivellä vielä vähän ottaa aurinkoa lämmitellä. Nyt mä tulin tähän telttaan takas vielä, niin oikein välyihin lämmittelee ja keittelee nyt vasta aamukolla. Kello tulee siis 12. Mulla on... Mä unohdin ottaa ton paistinpannun mukaan ja mulla on aamupalaksi pinaattilettuja. Niitä olisi kiva lämmittää, mutta mä varmaan kyhään tästä kahvinkeiton jälkeen höyrykattilaan ja koitan saada niitä siinä. Hyvältä vaikuttaa. Tämmöistä pahtopaistijäljitelmää. Hei, majoneesi. Mitäs mun majoneesi? Yes. Joo, täälläkin on niin paljon karhuja varmaan, kun toi on Karhusaari-niminen toi Viiarinen saari, että täytyy ruuat ripustaa yöksi puuhun. Karhut. Idea on siinä, että ne karhut sitten tietysti kiipeilee siellä puussa eikä tuu tänne mun telttaani sitten riehumaan kyselee noiden ruokien perään, mutta nyt ei ollut kyllä paljon tullut yön aikana kynsien jälkeen. Oikeesti on tietysti siis se, että mä ajattelin, että tässä oli jotain avonaisia nuudelia sun muuta, niin heitin ne nyt tohon oksaan roikkuun, ettei tuu hiiriä. Ai muuta makkarat. Sitten mulla on bileet. Ja hyvää vahvaa kahvia. Neskahvetta tosi, mutta sekin maistuu täällä ihan hyvältä. Ne onnistuu hyvin. Ainakin näyttäisi. Sitten vähän tätä kananmunahilloa. Ohjelma sisältää tuotesijoittelua. Kotimainen maksaa mulle tästä 1 000 000. Tämmönen. Oi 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 oi. Oi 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 oi. Mä oon niin iloinen, että mä oon keksinyt tää retkiruoan. Tää on niin helppoa, kun lähtee äkkiä retkelle, niin ostaa kaupasta pinaattilettuja, majoneesia ja siihen jotain kylkeä. Nythän mä en edes ostanut tätä, kun tää oli kotona pakkasessa. Ai ai ai. Mitä voiko maistua näin hyvältä? Tässä on makea väliin. Hilloa. Tuossa on mökkejä aika reilusti tuossa rannalla. Niitä ei täällä ihan hirveästi muilla rannoilla olekaan.
mulla on vähän jotenkin etuoikeutettu olo tästä mun vapaa-ajan viettomuodosta, kun elää omakotitalossa, niin tietää sen, että kuinka paljon siinä on aina semmoista kaikkea tehtävää, niin sitten tää on kiva, kun lähtee retkelle, niin täällä ei tarvi ajatella, että pitäisikö täällä vähän siivota paikkoja ja haravoida ja laituri laittaa tai jotain semmoista. Täällä saa vaan miettiä, että söisikö vai nukkuisko vai kävisikö uimassa. Et mulla ei niinku sinänsä olekaan mitään haaveita itellä. Tällä haavaa mä tykkään tästä. Ja sitten tässä näkee eri kohteita, että tulla tänne vaikka joka viikonloppu, jos mä haluan tähän tiettyyn saareen. Ja sitten taas toisaalta, niin mikä on todennäköisempää, niin voi kartoitella muitakin seutuja. Mä en tiedä, onko tää oikein tehdä tämmöistä vertailua näiden kahden välillä, mutta vapaa-aika nyt on rajallista, niin näin mä oon sen itselleni ajatellut. Mä saan vähän niin kuin mielenrauhan siltä, että ei tarvi niin, mulla on ihan tarpeeksi harrastuksia tällä hetkellä ja ei tarvi niin kuin hirveästi haikailla semmoista. Voisi sitä tai tätä. Muurahainenkin aikoo tulla aamupalalle. Näitä täällä on.
Mulla on leiri ja reissu nyt paketissa. On ollut tosi kiva olla täällä höntsäilemässä ja mä saan aikaiseksi jopa lähtökiireen itselleni. Kello on nyt 4:30, mulla on muutama kilometri suppailtavaakin. Ja mä nyt tästä sitten lähden. Jos muuten ihailette, kun mähän on nyt sitten tietysti kans tämmönen influensseri, eli vaikuttaja, niin niin tää mun outfitti, niin mulla on nyt tämmönen varustus, että mulla on nää halvat, mutta rikkinäiset paljasjalkakengät. Sitten mulla on kalvosukka ja sen alla merinosukka. Ja mä nyt kokeilen tämmöstä viritystä, kun mulla eilen vähän jalat paleli, niin tämmöisellä mennään, että sen takia mä oon niin tyylikkäänä tässä. Mutta ei sen puoleen, niin ihan hauskaa, jos joku on jaksanut katsella tätä videoakin, niin mä lähden tästä nyt sitten kotia päin saunan lämmitykseen. Se on moro.